Hyvää huomenta myöskin Päijät-Hämeestä. Sopii erittäin hyvin päivän teemaa eli Runebergin päivään, että pidetään hissipuheena tämä katsaus menneeseen ja tulevaan, että tässä pitää puhua kuin Runeberg. Jotta voi miettiä tulevaa, niin ihan lyhyt katsaus myöskin siihen, että mitä on tehty menneisyydessä. Eli mä käytän tällaista vertausta, että me Päijät-Hämeessä vuonna 2017 me tehtiin istutuksia liittyen tähän meidän hankkeen tavoitteisiin. Eli meillä Päijät-Hämeessä me rakennetaan palveluita ja muutetaan toimintakulttuuria. Ja näiden palveluiden rakentamisessa keskeinen asia on se, että me luodaan tämmöistä integroitua kokonaisuutta lasten ja perheiden lähiympäristöön. Ja tälle kokonaisuuden rakentamiselle sille on olemassa hirvittävän hyvä maaperä. Meillä myös kuntien sivistystoimi on ollut alusta asti älyttömän hyvänä, hyvin mukana tässä hankkeessa tai muutostyössä. Pikkasen ennen vuodenvaihdetta me tehtiin tämmöistä arviointia, että miten me ollaan edetty. Ja meidän hanketiimi arvioi sillä tavalla, että kun tähän on kirjoitettu nämä meidän 3-4 tavoitetta liittyen siihen, että mitä me ollaan kehittämässä, niin että me ollaan aika hyvässä vauhdissa niiden palveluiden kehittämisessä, mutta että tuo toimintakulttuurin muutos on sellainen asia, jossa me tarvitaan lisää pontta ja lisää tekoja. Tämän lisäksi me pyydettiin meidän ohjausryhmää arvioimaan niitä riskejä, joita meidän näiden hankkeen tavoitteiden saavuttamisessa voisi olla. Mitkä voisi uhata sitä, että me ei päästä sinne maaliin. Ja ne uhat, joita ohjausryhmä meille listasi, niin ne voi oikeastaan tiivistää siihen, että ohjausryhmä pelkää, että me ei saada kenties juurrutettua asioita riittävästi sinne maaperään. Joten näistä arvioinneista ja hankkeen tavoitteista seuraa se, että vuonna 2018, että jos me viime vuonna tehtiin niitä istutuksia, niin tänä vuonna meidän keskeinen tehtävä on kastella niitä istutuksia juuri sopivalla tavalla. Ja se tarkoittaa sitä, että me jatketaan tätä kehittämistä, mutta sen lisäksi me parannetaan riskien hallintaa, eli vähennetään sitä irrallisuutta ja yritetään turvata jatkuvuutta. Ja se tehdään niillä keinoin, että me ensinnäkin mennään entistä syvemmälle niihin olemassa oleviin rakenteisiin, joita meillä maakunnassa on sekä sosiaali- ja terveyspuolella että sivistyksen puolella. Ja tähän liittyen niin mun mielestä on ollut aivan mahtavaa nähdä tänä aamuna, että meillä on esimerkiksi näillä päivillä huikea edustus Päijät-Hämeestä täällä. Me lisätään meidän tekemisessä kaikille avointa tekemistä, ei niin, että keskityttäisiin työryhmiin, vaan nimenomaan kaikille avoimia tilaisuuksia. Me edelleen parannetaan viestintää ja vastuutetaan niitä ihmisiä, jotka tässä kehittämistyössä nyt jo on mukana. Lisäksi meidän tärkeä tehtävä on tänä vuonna saada aikaan semmoinen johtamisrakenne ja johtamiskuvio, jota me päästään testaamaan ja sitten arvioimaan, että onnistuisiko sen avulla tämmöinen juurruttaminen. Kiitos. Kiitos.